oletko sinä muovaillut joskus muovailuvahasta? Teitkö jonkin hienon lastenohjelman sankarin, vaikka palomies Samin tai ryhmähaun Sampan? Etkö ollutkin onnellinen, kun sait tuon muovailuvaha-taideteoksen valmiiksi? Etkö kieltänytkin muita kavereita, että älkää vaan koskeko minun taideteokseni, älkää vaan menkö rikkomaan sitä? No sitten, kun joku kaverisi rikkoi sen, eikö tuntunutkin tosi pahalta ja harmitti, kun joku rikkoi sinun kauniin taideteoksesi, sen muovailuvaha-sankarin? Alussa Jumala, taivaan isä, teki taivaan ja maan. Jumala loi, valmisti maapallon meitä varten, ihmisiä varten. Kaikki upeat merenrannat, ai että, kaikki hienot auringonlaskut ja kaikki upeat linnut ja puput. Kaikki luotiin meidän iloksemme. Taivaan isä teki tämän kaiken meitä varten. Jumala loi meidät omaksi kuvakseen, ihmisiksi, olemaan samankaltaisia kuin taivaan isä on. Luomaan lisää kauneutta, rakastamaan toisia ja iloitsemaan yhdessä. Taivaan isä, meidän Jumalamme, rakastaa meitä valtavan paljon. Me olemme hänelle arvokkaita ja tärkeitä. Hän suojelee ja varjelee meitä. Hän iloitsee ja riemuitsee meistä. Eikö olekin tosi ihanaa, että meillä on taivaan isä, Jumala, luoja, joka teki meidät ja joka on meistä onnellinen? Taivaan isä haluaa olla aina kanssamme. Iloitaan yhdessä taivaan isän kanssa.